tiedätte, että nykypäivänä sisävesikippari tutkintoon kuuluu myöskin tämä harmonikan soitto. Ja niin vähän sitä minunkin piti asiaa sen verran harrastaa, että viimein nuo kipparin paperit sitten elkysi. Ja aivan tuossa edessämme oikealla puolella näette, kuinka pienelle saarelle täällä on saanut rakennusluvan, vaikka tämä onkin kansallispuistoaluetta. Tuossa etuoikealla näkyvässä pienessä ruohotuksussa siinä on aina ollut lokin pesä. Ja niinhän se tänäkin keväänä sinne ilmaan. Tuolta rekoveden erämaasta sieltä voi löytää hiiruutu. Ja siitä viikkoisestahan se löytyy sivulta 6. Sivulta 6 hiiruutu.